Niin, tänään on 23. päivä lokakuuta vuonna 2018. Ollaan täällä Ruskassa ja kello on 15.15. Tänään minä olen siis Markku Heinonen ja haastattelen Jaakko Kailialaa tällaisessa elämänura-haastattelussa. Tämä on Nautelankosken museon diari numero 7/18. Ja ensimmäiseksi ihan kysytään Jaakolta, että milloin sinä olet syntynyt ja missä? Joo, olen syntynyt Vehmaalla 27. päivä helmikuuta 1936. Ja olitko koko lapsuutesi ajan siellä Vehmaalla sitten? Olin Vehmaalla ja kävin kouluni sitten Uudessa kaupungissa, paitsi se ala-asteet ensin ja kansakoulut, niin siellä Vehman Rahmelan kylässä. Selvä. Sitten miksi sinä, milloin tuli sellainen mieleen, että haluat liikealalle opiskelemaan tällaiseksi pankkimieheksi, niin oliko tämä sitten joku sattumajuttu vai olitko ihan suunnitellut tällaista? Ei se sattuma ollut, vaan jos nyt ihan aidosti kertoo, että missä oli kysymys, kun meillä kotona oli tämmöinen aika iso sikala, paksu seinäinen tehty, ja siellä oli mennyt lattiat rikki sikalan karsinoista ja jostakin kohtaa, ja sitten niitä korjattiin kesällä, ja muistapa, kun siellä sitä hommaa tein, niin ajattelin, että kun osuuspankin johtaja jo Vehmaan kirkonkylässä, teiko tuolla Vinkkilässä, niin tiesin, että hän on merkkonomi ja on osuuspankin johtajana. Niin mä tulin vaan siihen, että tämä paskahomma tämä nyt tekee, etteikö mitään mukavampaa hommaa olisi. Ja kun olin keskikoulun käynyt niin Uudessa kaupungissa, niin pistin paperit sitten Turun kauppaopistoon ja sain hyväksymisen päästä sisälle. Mutta kun sinne piti mennä, oliko se nyt sitten syyskuun ensimmäinen päivä, silloin alkoi vielä tuossa siinä puolella mäen reunassa, kun se olisiko silloin se opisto. Ja vieläkin se rakennus olisi pystyssä, niin en mä mennytkään silloin aamujunassa Turkuun sinne, kun oli syyskylvöjen aika ja mä olin kylvämässä ruista silloin edellisenä päivänä. Mä viittasin sinne Turkuun lähteekään. Ja en lähtenytkään ja sitten sitä syystyötä siinä tehtiin, niin sitten rehtori Vahtera täällä kauppaopistosta soitti meille kotiin ja äitini oli vastaamassa ja siellä oli sanottu, että on niin kuin pakko tulla sitten huomenna tänne kouluun tai paikka menee ohitte. Ja muistan, kun hän tuli sitten sinne pellolle käymään ja kertoi, että tällä tavalla on soitettu ja että ei kai sä vaan maajussiksi jää, vaan mä oon mennyt kouluun. Ja mä lähdin sitten ja oli aika hankala homma, kun mä olin kielissä aika huono ollut. Ja esimerkiksi ruotsi oli mulle kaikkein heikoin siinä hommassa, niin kun menin kauppaopistoon, sitten pääsin sisälle sinne, niin siellä ruotsitunnilla puhuttiin vaan ruotsia. Ja ei tahtonut päästä niin kuin mukaan oikeastaan siihen hommaan millään. Mutta sitten kun tuli luettua vähän sanoja ja kirjaoppia, niin kielioppia, niin sitä pääsi siihen jyvälle sitten mukaan. Ja näin se tuli se silloinen, oliko se nyt, se oli 3 vuotta jo, kun siellä piti käydä. Ja sillä tavalla se oli hyvä oppi, että kun kesäaikana tehtiin maataloustöitä, en mä mennyt mihinkään kauppaan enkä tuonne töihin, vaan mä tehtiin kotona töitä, niin. Tottu sinä työelämään. Niin tavallaan, mutta
sitten kun se sai sen koulun viimeisen luokan keväällä niin kun valmiiksi, niin suomen kielen opettaja opetti myöskin tätä kauppakirjanvaihtoa ja meillä on hänen määrässä, että jokaisen täytyy tehdä hakemus johonkin toimeen. Ja katsotte lehdistä ilmoituksen ja laaditte siihen ilmoituksen kaikki ne päivinen niin kuin kuuluu tehdä. No. Ja niin Turun Sanomista katsoin, niin näin, että oli Rymättylän Merimaskun säästöpankki, Merimaskun konttorin johtajan paikka avoinna ja täytin paperit ja vein ne sitten. Lähetin Ajolalle tuonne Rymättylään, silloin hän oli hallituksen puheenjohtaja, niin tuli sitten kutsu käymään haastattelun sinne. Ja siellä olin haastattelussa ja ilmoitettiin, että homma olisi valmiina teille, jos otatte vaan vastaan. Eli se oli sillä tavalla niin kuin tavallaan helppo pääsy. No ja kouluhan hoiti hyvin tämän asian, se meni suoraan johti heti työtehtävää. Nimenomaan se meni erinomaisen hyvin. Mutta siitä alkoikin sitten varsin tiivis kausi sieltä, kun saattoi käymään niin, että Ali Melkkilä oli silloin säästöpankkien tarkastaja, joka oli myöskin myöhemmin keskuspankin johtajakin, niin oli konttorissa katsoa ne paperit, mitä silloin sitten pankissa täytettiin, muun muassa kaikki ne, jokainen kortista piti laskea kaikki vuoden aikana, asianomaisen ihmisen sen vuoden aikana, kaikki panot ja otot, kumpikin erikseen, ja sitten laskee niihin korot ja siirtymät korot sinne valmiiksi. Ja siitä tuli aika paksu semmoinen vihkonen, mihin niitä tietoja kerättiin. Niin hän piti sitä erinomaisen hyvänä ja kehotti, että jos tuolla on paikka, jossa auki, niin hae tuota pankinjohtajapaikkaa. Niin, eteenpäin. Eteenpäin, joo. Ja kun sitten olikaan Lavia säästöpankissa, oli toimitusjohtajapaikka avoimena, ja mä pelin sinne sitten paperit menemään, ja sieltä tuli kutsu sitten haastatteluun, ja sinne sitten ajoin silloin autollani Lavian säästöpankin pihalle. Siellä on semmoinen iso kuusisin pihalla, esimerkiksi siihen alle jätin, ja siellä oli sitten isännät vastassa, ja siinä haastateltiin sitten, jäänyt vaan mieleeni, niin ensimmäinen homma oli se, että niin tuolla Vakka-Suomessa, niin kun tiesin, että me olemme sieltä, tai kun sieltä kotoisin, niin oli kysymys, mitä viljaa viljellään sitten, kun maatalopoika olet. Mä kerron sitten, että vehnaa ja kauraa ja ohraa ja ruistakin, niin sieltä sitten semmoinen kytän isäntä sanoi, että niin paljonko sitä vehnäsiemen täytyy nyt tehtarille pistää kylvessä, kuinka paljon. Mistä vaan sanoin, 180 kiloksi, no pantaisi, mä luulen, että se rupesi olemaan aika hyvä. Niin sitten ne isänät taputteli siinä ja sanoi, että juu, että toi oli hyvä tieto, että olet kiinnostunut niin kuin ammatista saman tien tässä maataloudessa, tietää vähän enemmänkin. Ja seuraavana päivänä sitten puhelimella soitettiin ja sanottiin, että juu, että teidät on valittu sinne. Ja toisena hakijana on Pentti Antila, myöhemmin kansanedustaja Laviassa, se agronomi, mies, joka oli edellisen pankinjohtajan poika. Ja se oli taas sitten syynä sillä, että kun se oli edellisen pankinjohtajan poika, niin siellä ei ne hyväksynyt sitten, että suvusta noustaan tässä. Niin kuin rahamaailma olisi yhden suvun hallussa ja näin ollen minulle aukaistu sitten tilaisuus. Ja siellä olis mä siellä sitten hetkinen. Mä olin siellä sitten 2 vuotta vai. Joo, elikkä sieltä tulit sitten Lietoon ja joo. Milloin sä Lietoon sitten tulit? Syyskuun 15. päivä aloin täällä. Vuonna?
66. Vuonna 66. Joo. Ja täällä oli sillä tavalla, eli täällä oli säästöpankin johtaja, sitten joku jäänyt eläkkeelle vai lähtenyt pois? Ei vaan, Kössi oli pankinjohtaja edellinen, joka sai paparit ja johtuen siitä, että hän oli myöntänyt vekselin palvelijalleen ilman hallituksen puheenjohtajan suostumusta ja se jäi hoitamatta ja se sitten ei ollut valtuuksia semmoista myöntää kuulemma, se oli joku pieni se oli, niin hän sai loparit. Jaha. Eli niin se paikka sitten vapautui. Tiukkaa, se oli siihen aikaankin nämä. Joo, on ollut, juu. Ja silloin kun nyt otettiin aika tarkkaan noita säännöksiä, että ei siinä paljon ollut harkinnanvaraa, se piti olla just eikä melkein. Joo. Eli tänä päivänäkin tutkitaan tarkkaan sitä, että suosiiko lähiomaisia tai lähisukulaisia, joo. Niin se on nämä ollut ennenkin. On se ollut, juu. Kyllä tässä oli niin sukurasite hänelle. Kyllä agronomimieskään oli vielä, mutta eipä vaan kelvannut. No niin. Minkälainen tämä Lieto oli sillä vuonna 66 sun mielestä, kun sä tänne tulit? Niin? Aika hiljainen paikka oli Kirkonkylässä, tai vanha säästöpankin rakennut, niin siellä muista vaan siinä päädyssä oli neonvalossa säästöpankki. Ja pihalla oli yksi lamppu. Ja sitten oli tämä tämä Kirkonkylän ala-asten rakennus oli silloin tehty. Ja Kyöstinä päärakennus oli puoliksi purettu siihen aikaan. Siinä pankin tasolla oleva rakennus siellä. Ja siinä pellolla, joka sitten, kun mä olin Lavias täällä Liedossa ollut, niin 2 viikkoa, niin homma oli semmoinen, että Kössin aikana oli semmoinen tähän edellisen pääkonttorin niin kylkeen tehty semmoinen sarain. Mä oon piirtänyt tämmöisen vasikan, eli lisään siihen. Matala rakennusosa siihen ja yhdestä ikkunasta sitten mentiin sille puolelle. Ja totesin, että kun siinä ei ole piha eikä sitsa semmoista pankkia kuin nykypankki on. Ja täytyy saada tontti siitä, koska ihan vastakkaisen puolella oli tyhjää, paitsi se Kyöstilän iso vakanssiini oli siinä pellolla. Siinä oli 5 hehtaaria peltoa. Eli sanoisit vielä tämä Kyöstilä, siis tämä on tämä alue. Kerros tarkemmin nyt vielä muille, että mistä alueesta sä puhut? Kuvattiin tämä Kyöstilä päärakennuksessa, missä se on aikanaan ollut siinä. Tämän, onko se nyt Annantorppa vai? Eikö mikä nyt kunta on? Jaa, niin se punainen torppa siinä. Joo. Sen edestä meni tie suoraan Kyöstilän päärakennukseen. Okei, eli siitä se on siinä läpi. Nykyisen kymppitien ja tuon puretun rakennuksen välissä, eikö niin suurin piirtein? Sitä aluetta siitä vai? Sen puretun pankkirakennuksen välissä, eikö niin? Missä nyt niitä on niitä kerrostaloja? Joo, ei, kun se oli tää joen puolella. Ai se oli joen puolella, okei. Siellä puolella. Just, selvä. Ja siinä oli se iso monttu, mikä siinä on, notko, ja siinä toisella puolella oli paloasema, 2-kerroksinen rakennus, jossa yläkerrassa Arvo Oksanen asui, joka oli kunnan rakennusmestari siihen aikaan, ja hänestä tuli sitten myöhemmin rakennustarkastaja, ja monessa mukana olijana. Eli sä rupesit hankkimaan sitten suunnittelemaan niin kuin uuden pankkitilan rakentamista ja hankkimaan sitä varten maata vai? Nimenomaan, juu. Siitä kysymään, että Mikko, ketä sen omistaa se Kyöstilän, kun se oli perikuntana silloin. Joo. Niin siellä oli yksi heistä niistä, oli tämä Tauno Kyöstilä oli siinä, joka oli siinä, missä se silta nyt on ihan siinä Kirkkotiellä ensimmäinen silta, kun kymppitieltä tuli. Joo. Siinä pielessä, joka rakennus on nyt purettu, niin asui siinä. Ja sitten hänen vaimonsa, eikö siskonsa. Joo. No mutta sä sait ostettua sitten sen alueen siitä vai? Siinä oli 5 hehtaaria, siinä oli maata. Ja,
ihmettelin, kun sitten kuulin sitä, että Lahden Pentti oli ostamassa sitä koulun tontiksi, tämä keskukoulu. Okay. Mikä tehdään, mutta Lahti on sanonut, että ei se siihen pellolle ei se sovi, että se koulu, vaan siellä on Manttalimäessä, Manttalilla, mikä on vanha suojeluskunnan apuvarata-alue, että siellä on hyvä pohja ja siellä on kentäkin paikka olemassa. Ja sinne se päätös sitten, se päätös kuntatasolla, eli sinne ruvetti sitten tätä uutta peruskoulua rakentamaan. Joo, sinne mäkeen. No siellä oli hyvä maapohja ainakin. Silloin, joo. Ei tarvi pellolle tehdä. Joo, ja sitten niin kuin sanoitte, siinä tarvittiin sitten rahoitusta, kun mä olin uusi paikkakunnalla, niin kelpasi sitten sillä tavalla, että kun lähdettiin Helsingistä rahaa hakemaan, niin pääsi siihen porukkaan mukaan. No niin. Kunnalla ei ollut oikein rahaa rakentaa koulua? Ei ollut. Mistä sitä lainaa sitten sai? Sitä se oli 4 pankki, se jaettiin. Lahden Pentti oli siinä pomona, niin, ja Haapakosken Topi oli toisena, niin Okolta ja meidän Skopilta, siis Säästömäkin keskuspankilta, Postipankilta ja Kansaneläkelaitokselta. Että sieltä saada lainaa. Ja kun sitten lähdettiin Helsingissä käymään, ja mentiin ensiksi Kelaan, jossa Sukselän oli pääjohtajana, ja hän oli samanaikaisesti eduskunnan puhemies, ja siinä pääkonttorin ala-aulassa, kun odoteltiin, kun Sukselän oli myöhässä, kun eduskunta oli istunut vähän pitemmän, mitä oli aikataululla luultu, ja Sukselän tuli sieltä, ja me kerroimme, että mikä meidän asia on, ja hän sitten sanoi, että ei Kelaa pysty noin vaan lainaa, pitkäaikaista lainaa myöntämään, mutta kyllä hän voi sitä sillä tavalla hoitaa heidän osalta, jos te saatte Kopilta, S-Kopilta, siis Säästöpankin keskuspankilta, Postipankilta ja Osuuspankilta, niin kultakin se 500,000 markkaa, niin hän pystyy sen hoitamaan sillä tavalla, että hän myöntää 500,000 markan suuruisen vekselin 3 kuukautta. Me sitten vähän hiipeteltiin, että mitä koulu, mitä vekselillä rakennetaan. Ja hän sitten sanoi, että hänellä on semmoinen mahdollisuus pääjohtajana, että kun se erääntyy, niin hän voi muuttaa se pitkäaikaisesti lainaksi. Eli sillä tavalla mennään niin kuin jonosta ohi. Ja näin sitten kävikin. Koko pyysi vähän aikaa, ei saanut vastausta heti, kun kunta oli niin pieni, ja samaten Postipankki. Mutta meidän keskuspankki, kun mentiin, niin siellä oli Venkäinen pääjohtajana, ja kerrottiin asiamme, ja muistan, kun Lahden Pentti oli, poltti tupakkaa, semmoinen pieni piippu hänellä oli siinä, ja oltiin pääjohtaja pöydän vieressä siinä, niin sytytti sitten palaamaan sen, ja tupruttelemaan siinä, niin Vainikainen sanoi, että tämä ei ole mikään tupakkajan paikka. Paljonko te tarvitsette rahaa nyt sitten? Mistä on kysymys? Lyhyesti sanottuna hän työllä sanoi. Ja sanoi mun nimenikin sitten, että mä kertoisin se homma jo. Ja mä kerron, että mistä oli kysymys. Tämmöinen koulu tehdään ja näin paljon meitä väkeä on. Ja missä tämä paikka lähempi on, että on 11 kilometriä Turun kauppatorille ja siinä kymppitien varressa on tämmöinen paikka. Ja siitäkin ihan samassa istumisella, niin hän nousi valista ylös seisomaan ja sanoi, että homma on myönnetty, mutta Kailiola, te vastatte sitä, että se vakuus on kunnossa. Sitten mä ihmettelin, että mikä vakuus, kun kunta kysymyksessä on. Mikä vakuus tässä tarvitaan, mä sitten kysyin, että mikä vakuus, niin sehän sitten mä sanoin, että kyllä sun pitäisi tietää vakuus. Ja mä sanoin, että kunta siinä. Ja se tyydytti ja näin sitten saatiin se homma hoidettu ja muut rahoitukset tuli kans ihan lyhyellä aikalla sitten päätökseen. Eli sillä tavalla se lähti liikkeelle.
No niin, se on hieno. Ja siinä te olitte sitten ymmärsineet, että säästöpankki oli hyvin pitkään niin kunnan päärahoittajana näissä erinäköisissä projekteissa. Niin oli juu. Siinä oli silloin aikamoinenkin ottelu aina siis rahoitusten kesken. Joo. Osuuspankki ja säästöpankki. Nyt oli vain osuuspankki-ihmisiä ja säästöpankki-ihmisiä. Aivan. Eli... Mutta hei, mennään nyt niin tähän. Mitäs sitten, kun sä sen 5 hehtaaria ostit sitä maata, niin oliko sä vähän semmoinen vauhdikas nuori pankinjohtaja täällä? Mm. Miten tämä hallitus vai johtokunta pysyi sun mukana näissä jutuissa? No kyllä, siinä aika hyvin pysytti. Siellä oli, Jaakko Säteri oli yksi semmoinen vahva persona, joka näki myöskin tulevaisuutta eteenpäin. Martti Markkula, joka oli Säteilyskunnalta, niin hän oli vähän varovaisempi, mutta oli sitä mieltä myöskin, että se hienoa, että uusi pankki voidaan tehdä. Mutta siinä oli sitten semmoinen ehto kuitenkin, että siinä pitäisi olla muuta tilaa kanssa kuin pankkitila ja saada sillä tavalla, että täytyy tehdä semmoinen kiinteistö, että se kiinteistö niin kuin elättää itse itsensä, eli vuokralaisia kanssa pitää siinä olla. Eli se piti saada tienaamaan, ettei tule pankille rasite. Eli semmoinen ehto siinä oli. Mutta mitä sitten, kun jos sä nyt pankkirakennus sun piti rakentaa ja sä ostit 5 hehtaaria maata, niin kyllä, eikö pankki nyt pienempään mahdu? Kyllä olisi mahtunut, mutta kato, kun siinä oli myöskin ajatus, kun mä en ymmärtänyt ollenkaan sitä, kun mä tulin sieltä Laviasta, niin rakennettiin siellä rivitalo ja ostettiin tontti semmoista katajaisesta mäkireunasta siihen aikaan siellä, niin se oli 30 penniä neliö. Ja täällä mä tarjottiin 5 markkaa tässä. Mm. Ja kunta oli tarjonnut, Lahden Pentti oli silloin koulutontiksi sitä ensiksi ostamassa ollut, niin 60 senttiä. Neliö. Tai 60 penniä siihen aikaan. Eli se kauppa ei ollut silloin edennyt. Mutta tässä oli, kävi sitten vielä, kun se tarjous sitten oli, niin mä sen 5 markkaa neliöltä silloin luvattiin, niin tämä Kyöstilän tytär, joka oli kirjanpitäjänä Laitilan kaupungissa silloin, niin hetkinen, se kaupunginjohtaja oli siellä sanonut, että se on, kun se on Kirkukylän keskellä, ettei sitä niin halvalla voi myydä. Mutta hän on sitten sitä mieltä, että kun sen pankki sen käteisellä maksaa, niin ja se raha tarvitaan niin kuin heti sitten käyttöön. Kyllä se voitaisiin tällä 5 markalla per neliö myydä. Ja niin se sitten kävi. No niin. No mutta sitten se, mitä sille lopulle alueelle? Sitten ensin tuli pankkirakennus, mutta mitä siinä loppu 4 hehtaaria? No niin. Siihen tehtiin sitten Oksasen Arvon kanssa. Ja Sigmar Eklundin arkkitehti oli mukana. Tehtiin tavallaan kaava siihen 5 hehtaarin alueelle ja siihen tuli sitten 6 tonttia muistakseni ja sitten tämä pankin pääkonttori ja siihen eteen se tori aukeaa semmoinen parkkipaikka, kun mun vaatimuksena oli se, että pankin eteen täytyy päästä traktorin peräkaidun kanssa kääntämään, että se täytyy olla sen verran iso, josta sitten sanottiinkin, että ihan hullu homma, kun se aikana valmistus, että lentokenttää tehdään tähän Haukelpellolle. Mutta todettiin myöhemmin, että se tarvittiin monessa paikassa. Se oli semmoinen yleinen kokoontumispaikka sitten myöhemmässä vaiheessa. Tuliko siitä Liedon tori samalla? Niin, siinä oli osa siitä alueesta, niin siihen tuli kaavaan merkintä. Eli kunnalle oli oikeus parkkiruutu tavallaan siinä, mitä siinä mahtoi olla sitä osa muutama 10. Pääsi olla peräti 20-30 aaria peräti, kun se on aika iso sun ala. Joo. Kuitenkin. No mutta siis te rakensitte siihen sitten, ymmärsin, niin 5 kerrostalo säästöpankki rakensi. Joo, tai se tuli sillä tavalla sitten, kun tämä pääkonttori tuli tähän tehty, niin sen ympärille Sigmar Eklund ja Villy Halminen, silloinen lääninhallituksen osastopäällikkönäksään oli, ja sitten Raimo Narjus, jotka tunsin kumpinkin jo aikaisemmin, niin eri yhteyksissä tullut tutuksi, niin tekivät tämmöisen kämmen kaavan tavallaan. Ja kun se saatiin hyväksyttyä,
tai se meni ihan niin kuin läpihuutona juttuna, se pidetti ihan hulluna esityksenä, että ruvetaan maalaistalon keskustaan tänne kerrostaloon rakentamaan. Se oli ihan hullu ajatus ja noin kuntalaisille katsottuna. Hallitus kyllä oli sitä mieltä, että kyllä, niin muuallakin kirkonkylissä on kerrostaloja, että tännekin tehdään. Ja niin tehtiin sitten tämmöinen kaava ja siitä ruvettiin rakentamaan. Ja kun sitten kävikään, että Maurits Ylismäki tuli pankissa käymään ja sanoi, että teillä on kuulemma täällä tämmöinen tonttialue, että he rakentaisivat mielellään kerrostaloja kuitenkin tähän, kun näin lähellä Turkua ja valtatie pärrellä. Ja siitä saatiin sopimus Ylismäen kanssa niin, että 11 kuukautta per talo, kerrostalo, rakennetaan siihen. Se oli kova määrä sitten niin kuin rahallisesti mitattuna myöskin. Ja kun se saatiin aikaisekseen ja allekirjoitettua ja hyväksyttyä, niin pankin isännistössä silloin, muistan, se oli Liukkaan isäntäksi, että sanoisin, että jos mä kertoisin, että mistä se raha tulee sitten, kerrostalo ja tuommoinen määrä ruveta rakentamaan tänne, että mistä se raha tulee. Mutta se oli kyllä ihme, että kun niin paljon Liedossa oli se homma ollut, että kun maito vietiin tai kotiletiin Turkuun, niin Turun osuuspankki ja kansallispankki, niin maitotilit jaettiin Turusta. Ne oli, menivät, ja maitotilit myöskin, niin ne meni Turun pankkeihin piiloon, ettei luottamisen kyllä tiedäkö, että jos hallituksen jäsenet tietää, että kuinka paljon, millaisia tilejä kullekin tulee, että ei semmoinen käy, sen tähden ne jättää Turkuun rahansa. Niin kun tämä kerrostalon rakentaminen lähti, niin niitä rahoja tuli sieltä Turusta. Ihmiset osti asuntoja heti kohta kärkeen niin, että se Penninki, joka Setelän Eskon nimeämä silloinen sosiaalisihteeri, nimeämänä talona ensimmäinen Penninki. Ja sitten toinen oli Ilmarinen, jonka toi Ylismäki taas pani nimekseen, josta mä olin eri mieltä sen tähden, kun meillä on täällä Ilmarin niminen kylä muutenkin jo, että ei sovisi. Mutta se oli hänen päätöksensä silloin ja niin. Ja sitten siitä ne lähti kaksi taloa yhtä aikaa. Mutta oli se hurjan näköinen, kun oli Arkkitehtiliiton lehti, jossa oli kuva tästä kirkkotien risteyksestä, jossa kaksi kerrostaloa seisoo tyhjällä pellolla tuossa. Ei niin kuin minkäännäköistä taustaa siinä ollut näkyvissä. Se pidettiin niin kuin irvikuvana siitä, että miten voidaan rakentaa tällä tavalla. Mä muistan, että haastattelu jossain yhteydessä oli, niin tuli sanoneksi, että ei ole sen numeroista rahaa, että me voitaisiin rakentaa kaikki yhtä aikaa. Kyllä niitä tulee tämän sopimuksen mukaan, niin se on 12 kuukautta per 11 kuukautta per talo. Et siinä tarvitsi siihen tulla. Ja niin ne tuli sitten. Ja sen jälkeen sitten tuli kaksi vielä lisää, josta sitten muista kun Rajamäki silloin oli vähän eri mieltä, se joka siinä koulun lähellä on se keltatillinen talo siinä, niin se varjostaa niin kuin sitä vanhan koulun tätä asurakennusta. Et se varjo niin kuin liian paljon peittää. Mutta kuitenkin se meni sitten muristen läpi ja niin ne kaikki tuli siihen sitten rakennetuksi. Mutta sitten tuli kuitenkin vielä, että pitää saada minkä tehdä se lisärakennus. Korrento tehtiin siihen, joka Ruola rupesi rakentamaan sitten. Kun siinä oli semmoinen ajatus, että Turun työväen säästöpankki vaan ne konttorin Liedon keskustaan myöskin, ja että siihen rakennettaisiin pankin konttoria. Ja silloin Numerlän kanssa sovittiin, että jos he tulevat Lieto, nimet tullaan Turkuun. Ja se
piti paikkansa ja sen myöskin sitten suomalaisen säästöpankin Mikkola myöhemmin niin hyväksyi, että ei mennä Lietoon, mutta ei Lieto tule Turkuun. No niin. Eli semmoinen vaihe siinä oli. No sitten sä olet täällä 7 kerrostalo tähän keskustaan, niin tietenkin mä olen kuullut semmoisen jutun, että näillä toimenpiteillä sä siisit Liedon keskustan tuolta asemalta tänne kirkonkylälle ja sen jälkeen asemalaiset ei ollutkaan enää Liedon keskustassa. Mitä? No mä niinkään sanoisin ihan, se oli sanopas nyt Peltola Pertti, sun vaimos koti isä, äiti, sun vaimos isä. No, nimelläs? Eero Saari, joo, Eero Saari, sieltä soitti ja sanoi, että kun mä olen Turutiannu antanut tämmöiset keskustat, rakennetaan tämmöinen uusi keskusta tänne kirkonkylään, niin hän sanoi, että se on kaavallisesti jo aikoja ratkaistu, että Liedon keskusta on Liedon asema. Että ei semmoista muuta ei saa puhuakaan tämmöistä asiasta. Mutta kun me oli sitten viety niin pitkälle tätä jo, että se oli nämä sopimukset valmiina Ylismäen kanssa ja tämä tontitus ja muut saatiin valmiiksi, niin se purina niin kuin loppui sitten siinä. Joo. Jonkun verran. No sit sä olit niin kehittämässä muitakin alueita täällä rohkeasti täällä Liedossa, niin toi Vierun alue, missä nyt asutkin, niin miten se syntyi? Niin se kävi ihan näppärästi, kun oli, kun kunnalle oli maapula, eikä poliittiset päättäjät eivät olleet valmiita, että ostette raakamaata asuntotarkoitukseen varten, koska nyt tämän keskusalueen kerrostalot, niin Kailila Jaska on tuonut tänne vierasta väkeä ja myöskin poliittista voimaa tänne sitten, että voimasuhteet menevät. Nyt ovat menneistä sekaisin, eli ei enää ollutkaan niin selvä valtuuston kokoonpanot ja monet muut kysymykset, niin arvosteltiin jonkun verrankin. Hetkinen, katkesi ajatus. Te Vierun alueesta, että niin, miten se lähti liikkeelle? Joo, sitten kun lähdettiin Vierun aluetta, se oli yhä päivänä, kun kävelin ihan muina miehin tuonne Sipilään, tähän myllyyn. Ja siellä oli Sipilän isäntä pienessä kauppessa ja emäntä oli kohtelias kuvia ja kertoi kaiken näköistä asiaa, kun ymmonen Lieto on. Eli aukesi vähän myöskin monta kanavaa sillä tavalla auki, että kuin vahvoja personeja, niin kuin Pentti Lahti muun muassa oli, joka ei ollut oikein suosittu siihen aikaan, niin hän oli valmis, kun esitin, että myös myisivät sen metsän siitä niin kuin asuntotarkoituksia, asuntosäästämistä varten. Ja se kiinnosti heiltä, että rahaa tarvittaa on, eikä se tuota mitään se mettä siinä. Että se on tämmöinen laidun metsänä ollut heillä tässä. Ja siitä sitten tuli sitten kauppa heti. Kuinka iso alue se oli? 21,5 hehtaaria se metsäalue siinä. Ja kuinka monelle rakennukselle se suunniteltiin sitten? Ja sitten kun siinä oli se suunnittelukilpailu, niin siihen tuli tasan 100 omakotitaloa ja 5 rivitaloyhtiötä. Ja kun siihen sisältyi sitten vielä lisäksi Sillän aluetta, joka oli kunnan maata, siihen saman kaavan, niin siihen tuli semmoinen 140 asuntoa kaiken kaikkiaan. Se on hieno. Miten se tapahtui? Eikö nykyään kunta tuo kunnallistekniikan alueelle, niin miten se silloin tapahtui, se kunnallistekniikka? Joo, siinä olikin kysymys, että miten se voidaan toteuttaa, kun se kaavallisesti selvisi, niin Toukoniemelän kanssa silloin juteltiin sitä hommista, ja oli siinä sitten valtuustoryhmien silloiset edustajat. Paikalla sovittiin, että pankki lainottaa sen kunnallistekniikan sekä tiet ja viemärit
kunnalle ja mutta kun tontit myydään, niin peritään liittymismaksuna heti pois ja maksetaan se niille liittymismaksu se laina. Ja kunta rakensi kuitenkin ne? Kunta teki koko homman läpi. Siinä oli kaksi vai kolme urakoitsijaa. Siinä oli tehty ne viemärit ja kallion halka. Paljon siinä kallion rikottiin. Ja sillä oli kysymys siitä, että kun Yrjö Stikela oli isäntien puheenjohtajana silloin jo, joka nyt juuri oli mun edesmennyt, oli sitä mieltä, että kun siellä on aikamoinen metsä päällä, että puut myytäisi, kaadettaisiin pois ja myytäisiin puut pois sieltä, niin että se oli edes vaan joitakin sinne, jos se kerran asunnoksi rakennetaan. Ja mä olin eri mieltä siitä, että ei pevelit, ei puita kaadeta siinä ollenkaan, vaan että voidaan ne puut hinnoitella per pystyynkin. Ja jokainen saa itse, kun tontin ostaa, niin ostaa ne puut erikseen ja saa kaataa sitten minkä puut haluaa. Ja näin sitten tehtiinkin. Metsänhoitoyhdistyksen miehet kävi joka tontin erikseen puut laskemassa ja hinnoittelemassa. Ja kaupateon yhteydessä niin se perittiin sitten pois se puun hinta erikseen. Ja samassa yhteydessä tuli esille se, että kun tehdään tämmöistä uutta aluetta, niin tämä sähköjohdot, ettei mitään ilmajohtoja tehdä enää. Ja niin sovittiinkin, että se kustannetaan myöskin siinä yhteydessä ja liittymismaksulla sitten saadaan osa siitä kulusta. Vedettiinkö ne maahan silloin jo kaikki? Joo, vedettiin kaikki maahan ja siihen tuli sitten myöskin tämä hetkinen antenni niin maakaapelina. No sehän on hieno. Se pantiin silloin sitten mukaan. Semmoinen oli just tehty maskuun siihen aikaan. Niin tehtiin tähän alueelle myöskin. Mutta silloin oli sitten se, kun ei puoluskunta ollut valmis sitä maakaapeli sinne myllyllä pisti hanttiin, että silloinen johtaja, että ei se käy, että kun yliopiskunta rupeaa semmoisia kaapelita sinne vetämään ja maksamaan, vaikka pankki se maksaisikin. Mutta se kuitenkin myllyllä joutuisi pois virasta ja Paimiosta tuli tänne uusi johtaja väliaikaiseksi johtajaksi, joka sitten totesi, että se on hieno homma, että tehdään tämmöinen maakaapeli antennijärjestelmä tänne. Ja niin se sitten toteutettiinkin. Ja se oli 4200 markkaa per talous, eli omakotitontti, kun sai tämän antenni sitten mukaan. No niin. Te olette olleet hyvin tällaisia uuden moderneja jo rakentaessa, niin sitä aluetta silloin tuossa on hienoja alueita. Sitten aika asioita, niin sitten olet Nuolemoa ollut myöskin kehittämässä pankin kautta. Mitäs sinne? Niin siinä oli tietysti sitten oli ison homma, oli tämä autotehdas, joka siellä oli, joka jo lähti liikkeelle silloin. Mä sanoisin niin, että se oli siinä oli toi hetkinen, siinä oli Aimo Laukka tuli Turun Autokori Oy:n insinööriksi Turkuun. Ja silloin oliko se Heikkiläisiä toimitusjohtaja siihen aikaan ja Autokori ei mennyt oikein hyvin. Sitten kaikki runkot linja-autosta tehtiin puusta. Ja se ei tuottanut oikein, eikä ne mennyt kaupaksikaan.